Nyt sillä on ne isot taskut ihan täynnä. Okei, joo. Ihmettelettekö, miksi en heti piirtänyt sisälle housuja, jossa on tasku? Siksi, että se sai meillä koskaan sanoa kertaa, miten paljon työtä housut tekee. Siinä on vähän korkealla. Siltä olisi myös jäänyt moni uusi eläinystävälle. Nuo apurit pysyvät sen ystävänä jatkossa. Ja sai paljon uusia ystäviä se myyrä. Semmoinen tarkoittaa. No niin, tässä tarinassa tosiaan myyrä sai housun ja sai monta ystävää. Ja se on mahdollista sen takia, että myyrän kuvittaja Zeta Zdeněk Miller osasi todella hienosti piirtää monta eläinhahmoa. Esimerkiksi hän on kuvittanut kauniin tšekiläisen lorun pienestä muurahaisista. Me kerron alun tšekiksi ja Riina jatkaa suomeksi. Polamac mraveneček, Viitocela obora, o půlnoci zavolali, mravenčího doktora.